Tervepä terve, meikäläisen nimi on Jon Uloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Joo, tää video on, että onko sairaanjuuri Vans käyttäjä sairas tyyppi. Aloitetaan video. Mun mielestä hän on itse sairas, kun kiusaa minua. Esimerkiksi tekemällä minusta jotain terroristivideoita tai videon. Ja sitten hänellä on niin kummallisia otsikoita, jo ei pidä paikkansa ollenkaan. Mun mielestä hän kiusaa mua turhaan ilman mitä syytä. En mä tajua sarajuuri fansia, miksi hän ei tollasta. Miksi pitää kiusata turhan päin? Miksi pitää kiusata? Aika lapsellista touhua tollanen. Ilman mitä syytä kiusaamista. Sit väitetään kiveä kovasti, et mä oon sun fani, vaikka kiusaatte minua. Mitä järkeä väittää tollasta, joo, mä oon sun fani, sit tekee tollasta kiusaamisvideoita minusta. En ymmärrä, miksi ensiksi väitetään, että joo, mä oon sun fani, ja sit tekeekin tollasta. Koittais Jonne poika kehittää aivoja. Ai niin, ne osaa varmaan kehittää. En mä tajua, miksi tää sarajuuri fans on kapinallinen mua vastaan. Mä en ole mitään pahaa edes tehnyt äänellä. Miksi se kiusaa minua? Hankkis elämä. Mutta joo. Tää video on nyt tässä. Se on moi.